ei ole mitään pahaa sanottavaa kyllä, että treeneissä oli hauskaa ja saatiin hyvät pelit ja kehitettiin. Hauskuus oli varmaan tärkeää tietysti, että lajin parissa pysyttiin. Kyllähän Lauri oli niinkö helposti valmennettava, että kyllähän se tekee niinkö juttuja, mitä sovitaan ja toteuttaa niitä mahdollisimman paljon. Ei ehkä niinkö mitään räiskyvää persoonaa. Hän teki tasaisesti ja suoritti ja ihan älyttömän hyvin. Löytyi luottoa ja että on mahdollisuus ottaa vastuuta ja se oli tietysti tärkeä, mutta kyllä mä muistan junnuvuosilta ne kaikki turnaukset, mitä me ollaan koluttu läpi. Frisbee golf. Kyllä. Siitä on tullut sulle ilmeisen rakas harrastus. Joo, se on ulkoilmapeli ja sitten aika moni kaveri ja perhe jotenkin innostunut siihen, niin sosiaalinen tapahtuma myös, että pääsee vähän viettää kavereiden kanssa. Tässä on paineita, kun kamera edes joutuu heihin. Tässä näkee just maisema, että täällä ei nyt ketään muuta nyt. Jos mä tulisin vaikka yksin tai pojan kanssa just pelaamaan, niin aika makea juttu vaan päästä luontoon. Mitäs Jyväskylä sulle merkitsi? Tää on kaikki kaikissa. Korissa on vienyt aika paljon maailmalle ja kyllä siitäkin nauttii, että siellä saa uusia kokemuksia näin, mutta tänne on aina siistiä tulla takaisin. Ei ehkä kaikki kaverit asu enää täällä, mutta kuitenkin sukulaisia tosi paljon ja sit just tätä luontoa katsellaan rauhassa. Tää laji on hauska. Seuraavaksi Otto 10. Helsinki tuntuu jo vähän kodilta. Tai ekat vuodet oli vähän semmosia, että tultiin vaikka Chicagosta Helsinkiin, niin ei tullut itselle semmoista fiilistä, että mä oon kotona vasta ennen kuin me startattiin auto ja lähdettiin Helsingistä Jyväskylään. Et silloin tuli se fiilis, että nyt mä oon niinku oikeasti menossa vasta kotiin. Mutta nyt on vähän Helsinkiinkin sopeutunut paremmin ja sekin tuntuu kodilta. Nyt on, ja niin kuin myös Clevelandin, nyt oikeasti tuntuu rehellisesti siltä, että on niinku kolme kotia. Tasu iskä, vastaas. Ei osteta mitään. Me ollaan heittää frisbeet. Okei, okay. No me tullaan siihen 19. Kops! Siinä on tän lajin suola. Kyllä on. Oma. Tuolla pitäis kulkea. Kyllähän se kulkee. Heti ekaan puu. Mä heitän ton uudestaan. Sanohan mä, että NBA-pallokin on paras pallo, koripallo, mitä on olemassa. Ja heitän mä silläkin joskus ohi. Kiitos. Päästäänkö nyt pois? Markkasten veljeskolmikko Eero, Miikka ja Lauri olivat nuorempana erottamattomat. Elämä on kuljettanut veljekset viime vuosien aikana eri puolille maailmaa, joten nykyisin yhteisiä hetkiä arvostetaan korkealle. Nuoruusvuosina useat eri lajit tulivat kolmikolle tutuksi, kun paremmuudesta taisteltiin pihapeleissä. Oli pihapeleissä paljon maalivahtia niin kuin pihassa, että huomasi, että jos et olisi noin pitkässä kasvanut, niin olisi ollut hyvin olla mahdollista, että susta olisi tullut jääkiekko maalivahtia. Niin, eilen just haastattelussa sanoikin, että se oli kyllä vähän semmoinen unelmakin ehkä pikkupoikana, että käytiin Jypin peleissä just Tuokkolan Pekkaa ja Sinuhe Vallinheimoa katsomassa. Ja ehkä tällä pituudella se ei olisi ollut niin, mun lonkat ei ehkä olisi kestänyt sitä. Mutta kyllä se ihan hyvä oli kyllä. Kyllä se aika monet mun kiekot ja pallot otti kiinni. Käytiin heittää frisbeegolfia just veljesten kanssa ja sitten alettiin miettiä, että milloin oikeasti ollaan oltu niin kaikki kolme samaan aikaan jossain. Niin en nyt muista mikä se kerta oli, mutta niin kuin saattoi mennä muutaman vuoden taakse tyyliin sun häihin tai jotain, missä oltiin oltu edellisen kerran. Ja joo, ja monesti on saattanut olla vaikka, että se on ollut se yksi kerta vuoteen, niin kyllä sitä sitten arvostaa sitä hetkeä. Että tai sitten on ollut vuosia, ettei ole ollut kertaakaan. Nyt on vähän usein miehitty näkee, mutta sitten niin kaikki on kasassa, niin se on hyvin harvinaista ollut. Yritetään tehdä samoja asioita, mitä niin kentän ulkopuolella, että Laurikin pääsee niin irti vähän tuosta niin sanotusta julkisuusroolista, että saisi olla vähän niin oma itsensä ja mennään välillä vähän sivummalle porukalla ja ei puhuta työasioita. Ja se on niin aina tavoitteena, varsinkin joka kesä. Että onks tää kaikki muuttunut miestä millään tavalla?
Ei mun mielestä kyllä kauheasti. Kyllä jalat maassa on pysynyt niin tiukasti. Tai sitten jos on mennyt lähteä nousemaan, niin sitten on palautettu maan pinnalle. Että kyllä on ihan sama mies edelleen. Että.